Klo 3,17 aamulla 15 mus. Marraskuuta 2025. Siperian tiikeri. 1,2 miljardin dollarin arvoinen venäläinen ammusjuna on tulessa. Sen vaunut räjähtävät yksi kerrallaan jäisessä pimeydessä. Tämä tulipalo näännytti juuri kokonaisen venäläisen rintaman ilman kipeästi tarvitsemiaan ammuksia. Tämä ei ollut onnettomuus. Se oli sodan röyhkein sabotaasiteko. Kättelyvihaisten venäläisten ja ukrainalaisten taistelijoiden välillä. Ja sitten tämä tapahtui. Kampanja alkoi minuutteja aiemmin kahden eri joukkueen toimiessa, yhdessä kilometrien päässä toisistaan. 6 brutaalin tunnin ajan 3 miestä on ollut hautautuneena lumikuoppaan vain 24 metrin päähän raiteista. He ovat venäläisiä partisaaneja Venäjän vapauslegioonasta. He ovat syöttilaukaisin ja he jäätyvät. Kello 3 aamulla johtaja puristaa kädessään salattua radiotaa. Kuulokkeensa kautta hän saa päivityksen ukrainalaiselta kollegaltaan kilometrien päässä. Taivaalta maahan. Tiimi. Parvi on 3 minuutin päässä. Juna lähestyy. Valmiustilassa. 29 kilometrin päässä tuo 5 Baba Yaga, heksakopterin parvi, huutaa läpi yön vain 4,5 metrin korkeudessa puiden latvojen yläpuolella. Ne laukaistiin minuutteja sitten naamioidusta KAM-kuorma-autosta ukrainalaisen erikoisoperaatioryhmän toimesta. He ovat vasara, joka lentää ennalta suunniteltua reittiä Venäjän tutkavallon katvealueen läpi. Palattuaan raiteille partisaanijohtaja näkee ensin yhden ajovalon leikkaavan sumun läpi. Jarrujen kirskunta vahvistaa sen. Juna on saapumassa tappoalueelle. Tämä oli Kremlin pyörivä linnoitus, se 1,2 miljardin dollarin peto, josta partisaanit oli perehdytetty. 50 autoa oli täynnä 152 mm tykistöammuksia asteikkoraketteja ja jopa arvokkaita S-300-ohjuksia. Jokainen partisaanien piilopaikan ohi jyrisevä auto oli lupaus tuhosta Ukrainan rintamalle. Tämän yhden junan poistaminen olisi aiheuttanut katastrofaalisen ampumatarvikepulan koko Kurskin alueella. Tuhansia granaatteja, joita ei koskaan ammuttaisi. Tuhansia raketteja, jotka eivät koskaan terrorisoisi toista kaupunkia. Kello 3,12. Hän painaa mikrofoninsa viimeisen kerran. Hänen äänensä on matala murahdus. Tämä on Forba. Sitten hän antaa käskyn. Nyt he sytyttävät termiittipanokset ja heittävät ne kaikkialle. Ilkeä 32 kmh:n sivutuuli yrittää työntää liekkejä pois raiteilta. Yhden kauhistuttavan sekunnin ajan näyttää siltä, että koko suunnitelma saattaa epäonnistua. Sydäntä särkevän sekunnin ajan tuli nuolee ilmaa. Sitten se iskeytyy kaiteeseen. Räjähdystä ei tapahdu. Jotain pahempaa on meneillään. Polttava valkohehkuinen termiittireaktio, joka saavuttaa lähes 2200 celsiusastetta ja syövyttää terästä kuin voita. Veturi horjahtaa rajusti ja pysähtyy jyrkästi. Kuuluu miljoonakiloisen pedon ääni, joka on jäänyt teräsloukkuun. Juna on rampa ja nyt taivaalta laskeutuu oikeat saalistajat. Tai tarkemmin sanottuna, ne olivat jo siellä ja olivat olleet jo minuutteja. Kilometrien päässä M-tutkakompleksin miehistö, Venäjän monimiljoonan dollarin arvoinen kaikkinäkevä silmä ei nähnyt yhtään mitään. Heidän tehokas 590 kilometrin tutkansa on vartija, joka on suunniteltu havaitsemaan pommikoneita 18 metrin korkeudesta. Ajattele sitä kuin majakan vartijaa, joka tarkkailee kaukaista horisonttia. Hän ei koskaan näe ketään hiipimässä kallion juurella. Ja nämä Baba Yaga-lennokit lensivät kallion juurella. Tekoälyohjattu Hunter ja valokuituinen Slava 7 eivät lentäneet metsän yllä. He lensivät sen läpi käyttäen lämpökameroitaan ja maastoa seuraavaa tekoälyään liitääkseen vain 4,5 metrin korkeudella ikivanhojen mäntyjen välistä kiemurtelevan lumen yläpuolella. Mahtavalle Neboämälle he olivat täysin näkymättömiä eksyksissä maanpinnan sekasorrossa ja tiheässä 30 metriä korkeassa latvustossa. Venäjän ensimmäinen puolustuslinja ei siis ollut hienostunut tutkaverkko. Se oli kourallisen maassa olevien vartijoiden kauhistuneet silmät. Kun droonit purkautuvat puusta, niiden korkea uhkaava humina leikkaa läpi yön. Vartijan reaktio on silkkaa paniikkia. PKM:n konekiväärit jyrisevät eloon ja sylkevät villisti valotusainekierteitä pimeyteen. Kilometrien päässä komentoautossa venäläinen Eversti näkee kaaoksen näytöillään. Hän ei välitä tulituksesta. Hän välittää uusista sähkömagneettisista jäljistä, jotka juuri ilmestyivät tyhjästä.
Hän karjuu yhden ainoan käskyn. Sytytä. Täydellä teholla. Nyt yhtäkkiä koko elektroninen maisema muuttuu. Kasuga 4N elektronisen sodankäynnin järjestelmän dieselgeneraattori herää eloon ja päästää valloilleen 25 metrin kuplan puhdasta elektronista väkivaltaa. Ajattele sitä digitaalisena vastineena salamavalaisimmelle korvia huumaavalle sokaisevalle radiotaajuusenergiamuurille, joka on suunniteltu polttamaan välittömästi minkä tahansa dronin virtapiirit tappoalueellaan. 1 dronesta tiedustelijoille, jotka lensivät korkeammalle tarjotakseen ylhäältä alas. Näkymän se on kuolemantuomio. Ukrainalaisten lennonjohtajien näkökulmasta heidän videosyötteensä yksinkertaisesti hajoavat digitaalisen staattisen kohinan vesiputoukseksi. Drooni poissa. He käyttivät perinteisiä radioyhteyksiä, eivätkä edes kehittyneellä taajuushyppelyllä pystyneet kuiskaamaan Kasugan korvia huumaavan jylinän yli. Mutta sitten venäläisille tapahtuu jotain kauhistuttavaa. 4 muuta dronea jatkavat lähestymistään täysin välinpitämättöminä. Kasuga huutaa, mutta 3 tekoälyn ohjaamaa metsästäjälennokkia eivät kuuntele. He navigoivat näköaistin avulla. 3. Slava 7 on fyysisesti kytketty käyttäjänsä valokuitukaapelilla. Venäläinen häirintälaite voisi yhtä hyvin olla hienosteltu mikroaaltouuni. Ilmaa voi häiritä, mutta lasisäikettä ei. Nyt PKM-tykkimiehet saavat vihdoin selkeän laukauksen. Jäljityslaitteet ojentavat kätensä ja ottavat yhteyden yhteen tekoälymetsästäjistä. Drooni höyrystyy kipinöiden ja sirpaleiden välähdyksessä. 1 metsästäjä on kaatunut, mutta muut ovat valmiita. Venäjän 2 kalleinta puolustuskerrosta pitkän kantaman tutka ja lähietäisyyden häirintäjärjestelmä on kukistettu. Toinen yksinkertaisella näköyhteyden fysiikalla, toinen droonin avulla, joka on yhdistetty olennaisesti erittäin pitkällä jatkojohdolla. Peli on muuttunut, mutta panokset ovat korkeammat kuin koskaan. 3 dronea on jäljellä raivoisaa ja täysin valppasta puolustusta vastaan. Venäläinen Eversti vaihtaa taktiikkaa katsellessaan kalliin teknologiansa pettämistä. Hänen äänessään ei ole enää paniikkia, vain kylmää laskelmoitua raivoa. Kaikki yksiköt, keskittäkää tuli. Luokaa taptopysäkki, älkää päästäkö yhtäkään läpi. Maassa PKM-tykkimiehet vastaavat. He eivät enää ammu villisti taivasta. He ovat nyt koordinoidusti toimiva teloitusryhmä, joka muodostaa päällekkäisiä tulialueita ja luo tappavan teräksestä ja valomerkkien muurin junan arvokkaimman osan ympärille. Ukrainalaisten lennonjohtajien FPV-syötteestä maailma muuttuu vihaisten punaisten viivojen painajaiseksi. 3 jäljellä olevaa dronea rikkovat muodostelman ja aloittavat ennalta suunnitellun pinserohjauksen. Tässä kohtaa tekoälyn kylmän logiikan ja ihmislentäjän taitojen on toimittava täydellisessä synkronoinnissa. 1 tekoälyn ohjaama metsästyskone kääntyy vasemmalle toimien syöttinä. Se heiluu ja heiluu epätasaisesti herättäen puolet venäläisistä ampujista huomion. Sen tehtävä ei ole iskeä, vaan selviytyä ja luoda kaaosta. Samaan aikaan 2 muuta dronea, viimeinen AI Hunter ja valokuituinen Slava 7, lähtevät matalalla ja nopeasti syöksyen kohti junan keskustaa oikealta. Jäljelle jääneen AI Hunterin prosessori tekee 1 000 000 laskutoimitusta sekunnissa. Se ei näe vain junavaunuja, se näkee myös haavoittuvuuksia. Sen lämpökamera tunnistaa heikoimman kohdan, ei vaunun panssaroitua levyä, vaan ruosteisen panssaroimattoman kytkimen 2 S-300 ohjuskomponentteja kuljettavan vaunun välillä. Osuma sinne voisi katkaista junan ja laukaista katastrofaalisen ketjureaktion. Päätös tehdään mikrosekunnissa. Tekoälymetsästäjä lähtee luikertelemaan. Se rikkoo pinserin suunnitelman ja kiihdyttää itsensä täysimittaiseksi kamikaze-juoksuksi. Sen sähkömoottorit kirkuvat sen kiihdyttäessä yli 120 km/h nopeudella mustana sumuna, joka on tähtäimessä yhteen tärkeään pisteeseen. Venäläiset tykkimiehet näkevät välittömän uhan. Syötti drone unohtuu. Jokainen konekivääri kääntyy ja ampuu lyijytulvan kamikaze-dronia kohti. Dronin oman kameran syötteestä maailma on nopeasti sulkeutuva valojuovien täyttämä tunneli. Yhdistelmä kasvaa suuremmaksi ja täyttää näytön. 10 jalkaa 5 jalkaa. Se on taattu tappolaukaus, 1/10 sekunnin osumasta. 1 kurinalainen 7,62 mm ammusten virtamaassa olevasta ampujasta osuu maaliinsa. Baba Yaga hajoaa lyhyeksi rajuksi tulipalloksi vain muutaman metrin päässä kohteestaan ja lävistää S-300 auton kyljenpalavilla sirpaleilla.
Epäonnistunut, mutta pelottavan lähellä tehty isku. He onnistuivat, helpotuksen aalto pyyhkäisee venäläisten tykkimiesten ylle. Mutta heidän helpotuksensa on muuttumassa kauhuksi. Koska kaikkien katseiden ja aseiden ollessa kiinnitettyinä kamikaze-droniin, he unohtivat yhden tärkeän asian. He unohtivat kaksi muuta. Partisaanijohtaja näkee tämän. Hän näkee ampujen ryhmittelevän itseään uudelleen ja palaavan. Hän tietää, että tämä on hänen viimeinen tekonsa. Hänen joukkueellaan on jäljellä 1 valoammus ja 2 pientä termiittipanosta. Nyt on aika. Hän painaa liipaisimesta. Soihtu valaisee yön. Sokaiseva 20 magnesium-aurinko purkautuu silmien tasolle ja muuttaa jokaisen venäläisen ampujan näkökentän polttavan valkoiseksi kankaaksi. Se on yhtä vanha taktiikka kuin sodankäynti itse. Et voi ampua sitä, mitä et näe. Samaan aikaan hänen 2 miestään heittävät viimeiset termiittipanoksensa. He eivät tähtää raiteisiin, he tähtäävät itse junanvaunuihin. Panokset tarttuvat terässeiniin ja alkavat ahmia niitä luoden uusia voimakkaan tulituksen kohtia, uusia paniikin lähteitä, jotka vetävät vartijoiden huomion alaspäin pois taivaalta. Tämä oli heidän jäähyväislahjansa ja merkki heidän omalle pakoonsa. Kaaoksen huipuessa Kaaru UAZ Jeepin moottorin jyrinä herää elon piilossa olevasta paikasta puiden latvoista. Partisaanit eivät katso taakseen. He juoksevat juosten syvän lumen läpi kohti ainoaa pakotietään. Jokainen viipymäsekunti on lähempänä venäläisten vastajoukkojen saapumista, jotka sinetöivät heidän kohtalonsa, ja taivaalla ukrainalainen lennonjohtaja näkee tilaisuutensa. Sokaisevan purkauksen uudet tulitukset. Se on täydellinen hämmennyksen myrsky, jota hän oli odottanut. Hänen äänensä on jäätävän tarkka ja viittaa rautatien junaliikenteen ohjainten luettelon tiedustelutietoihin. Skylta Hunter 2:lle kohde vahvistettu, rahtivaunu 34, Grad-raketit, helvetti valloilleen. Venäläisten tykkimiesten ollessa käytännössä sokeita ja keskittymiskyvyn herpaantuneita 2 viimeistä dronea. Viimeinen tekoälymetsästäjä ja valokuituinen Slava 7 kallistuvat voimakkaasti ja aloittavat viimeiset esteettömät hyökkäyksensä. Ne eivät enää väistele. Ne suorittavat hyökkäyksiään. Tässä se on. Viimeiset hetket. Viimeisen tekoälyllä toimivan metsästysdroonin ensimmäisestä persoonasta katsottuna maailma on kuin lumen ja purkauksen valojuovien sumu. Sen prosessori ei ole häiriintynyt. Se näkee vain yhden asian. Tavaravaunu. 34N lämpötunnistimen hehkuvan himmeästi kaaoksen läpi. Lukitus vahvistettu, se syöksyy. Samaan aikaan Slava 7N lentäjä tarttuu ohjaimiinsa häiritsemättömän valokuituyhteyden kautta. Näkymä on kristallinkirkas, täydellinen ikkuna helvettiin. Hän näkee yksittäisten venäläissotilaiden ampuvan sokkona valoon. Heidän valoheittimiensä tähtäyspisteet lentävät laajalle. Hän kohdistaa tähtäinristikkonsa tavaravaunuun 22, päävoitto. Venäläinen upseeri peittää silmänsä ja huutaa radionsa. He tulevat yhä oikealta puolelta, oikealta puolelta. PKM:n tykkimiehet heiluttavat raskaita konekiväärejään ympäri ja laukaisevat epätoivoisen vaakasuoran lyijymuurin. Mutta tekoälymetsästäjä on nopeampi. Se on jo syöksynsä loppuvaiheessa. Valotuslaitteet viuhahtavat sen kameran ohi vain senttien päässä. Se ei kavahda. Sen ohjelmoinnissa on jäljellä enää 1 komento. Isku, se törmää vaunuun 34. 10 paunan muotoinen panos tekee tehtävänsä matemaattisella raakuudella. Sulan kuparin suihku lävistää terässeinän ja sytyttää välittömästi sisällä olevan asteittaisen raketin ponneaineen. Mutta asteittaiset raketit eivät vain räjähdä, vaan ne laukaistaan. Koko rahtivaunusta tulee vaakasuora ilotulitusnäytös helvetistä, joka sylkee kymmeniä hallitsemattomia palavia raketteja joka suuntaan. Jotkut törmäävät ympäröivään metsään, toiset syöksyvät edessä ja takana oleviin vaunuihin muuttaen junan keskiosan kaoottiseksi ampumaradaksi. Ääni iskee korvia huumaavaan raskaaseen möhkäykseen, joka tuntuu enemmän fyysiseltä iskulta rintaan kuin melulta. Ennen kuin Slava 7N lentäjä ehtii edes rekisteröidä ensimmäistä tapoa, vaunu 34N tulimyrsky pyyhkäisee hänen droninsa yli. Hänen näyttönsä sammuu. Hän lentää nyt täysin sokkona ohjattuna vain viimeksi tunnetun lentoradan ja fysiikan järkkymättömien lakien mukaan. Hän pitää peukalonsa painettuna ja pysyy kurssissa.
Puoli sekuntia myöhemmin Slava 7 lentää ensimmäisen tulipallon sydämen läpi ja osuu maaliinsa. Se osuu vaunu 22:een. Jos ensimmäinen räjähdys oli isku, tämä on maailmanloppu. 152 mm korkean räjähtävän tykistögranaatin sisäketju räjähtää. Ensimmäisen granaatin paineaalto toimii jättimäisenä vasarana, joka murskaa välittömästi ja sytyttää viereisen granaatin, joka puolestaan sytyttää viereisen sytytyksen ja tuhon tulvan, joka kulkee 18 metrin pituisen vaunun pituudelta yhdellä rajulla silmänräpäyksellä. Väkivaltainen. Tuloksena on yksi titaaninen räjähdys, joka höyrystää vaunun 22 kokonaan. 45 metriä korkea jylisevä tulipatsas ja silputtu teräs iskevät yötaivaalle valaisten metsän kuin päivänvalo. Mutta se ei lopu tähän. Vaunujen 22 ja 34 liekit alkavat kypsyä niiden naapureiden liekeissä. Seuraavaksi räjähtää granaatin heittimin lastattu vaunu 23, sitten vaunu 35. Tuho leviää kuin tauti katastrofaalisten räjähdysten dominoefektinä radalla. Venäläiset sotilaat, jotka sekunteja sitten taistelivat, kääntyvät nyt vain ja juoksevat. He pudottavat aseensa ja ryntäävät metsän pimeyteen. Maa kohoaa. Konflikti on ohi tältä junalta. Se, mikä oli aikoinaan $1 miljardin ammusjuna, oli nyt kilometrin mittainen vääntynyt mustunut teräsarpi, joka kyti edelleen utuisen taivaan alla. Puretaanpa Moskovan todelliset kustannukset. Koska tämän yksittäisen operaation vaikutukset ulottuvat paljon yhden palaneen junan pidemmälle. Yli 40 rahtivaunua tuhoutui täysin. Puhumme arviolta 500 tonnista korkean V-arvon ammuksia, tykistön granaatteja, raketteja ja ilmapuolustusohjuksia, jotka höyrystyivät muutamassa minuutissa. Tämä ei ollut vain tappio. Koko Kurskin rintama, joka oli riippuvainen tästä kuljetuksesta tulevan suuren hyökkäyksen polttoaineena, asetettiin nälkädietille. Heidän tykkinsä hiljenevät nyt. Tämä hyökkäys ei tuhonnut vain junaa. Se katkaisi Trans-Siperian rautatien, joka oli Venäjän koko idän sotilaallisen toiminnan pääväylä. Venäläisiltä insinööreiltä veisi ainakin 72 tuntia kiihkeää työtä pelkästään hylyn raivaamiseen ja raiteiden korjaamiseen. Se on 3 päivää, jolloin mikään, ei joukot, polttoaine, ruoka tai uudet ammukset, ei pääse läpi. Tämä ei ollut ensimmäinen kerta, kun partisaanit ja Ukrainan joukot olivat kohdistaneet iskut Venäjän rautatieratoihin. Oli isku Sea Moses-tunneliin ja hyökkäykset polttoainejuniin lähellä rajaa, mutta ne olivat neulaanpistoja. Tämä oli kuin tikari sydämeen syvällä Venäjän omalla alueella. Kremlin propagandakoneisto meni välittömästi ylikierroksille ja kutsui sitä sääilmiön aiheuttamaksi traagiseksi onnettomuudeksi. Mutta NASAn satelliittikuvat ja tusina paikallisten lähettämiä viraalivideoita kertoivat toisenlaisen tarinan. Tämä hyökkäys pakottaa Kremlin mahdottoman valinnan eteen. Suojelevatko he armeijoitaan rintamalla vai vetävätkö he takaisin arvokkaat ilmapuolustusjärjestelmänsä kuten S-400N vartioidakseen tuhansia kilometrejä rautatietä omalla takapihallaan? Jokainen järjestelmä, jonka he vetäisivät takaisin puolustaakseen siltaa Siperiassa, on uusi aukko heidän ilmapuolustuksessaan etulinjassaan. Uusi tilaisuus ukrainalaisille lentäjille ja droneille. Tämä yksittäinen röyhkeä sabotaasiteko Ukrainan tiedustelupalvelun ja vihaisten Venäjän kansalaisten yhteistyö on pakottanut Moskovan käyttämään omaa voimaansa heikentääkseen itseään. He taistelevat nyt haamuja vastaan omassa kodissaan. Tässä operaatiossa ei ollut kyse huipputeknologisista superaseista. Se oli mestarikurssi epäsymmetrisessä konfliktissa. Venäjä toi taisteluun $1,2 miljardin junan, $500 miljoonan häirintälaitteen ja useiden miljoonien dollarien tutkan. Ukraina ja Venäjän vapaus. Legion toi mukanaan kourallisen kustomoituja droneja, jonkin verran termiittiä, yhden punaisen valoammunnan ja särkymättömän tahdon, jota ruokki yksinkertainen lause: "Tämä velka on Bualle", joten kuka oikeasti voitti tämän vaihdon? Vastaus palaa yhä keskellä Siperian metsää. Jos uskot kekseliäisyyden ja rohkeuden voimaan raakaa voimaa vastaan, paina tykkäyspainiketta ja kerro meille kommenteissa, mikä mielestäsi oli tämän suunnitelman nerokkain osa. Termiittiloukku, valokuitudrooni vai viimeinen soihdun häiriötekijä? Tilaa kanava saadaksesi lisää analyysiä hetkistä, jotka muuttavat nykyaikaista taistelukenttää.